Tämä oli mun mielestä kiva haaste sen tähden, että mullahan on itselläni puutarha ulkona. Ja nyt yhtäkkiä kysytään, että voisitko tehdä puutarhan ja yrttitarhan parvekkeelle. Ja minusta se on ihan valtavan hyvä haaste, koska ihan turhaa ihmiset jättää monta kertaa näitä parvekkitiloja käyttämättä. Voisikohan sillä olla joku teema? Se olkoon huvi ja hyöty. Parvekkeella sä saat aika nopeasti niin kuin kivan olopaikan itsellesi ja niin kuin tälläkin parvekkeella erityisesti niin pystyt kasvattamaan itsellesi muutamat herkut ja saamaan niin kuin, parvekkeesta saa sillä tavalla enemmän irti vähemmällä työllä. Tämä idea, että voi istuttaa perunaa ämpäriin, niin tämä on niin kuin yksi maailman parhaista ideoista. Mä ajattelenkin, että sitten kun tää rupeaa niin kuin mukulat kypsymään tuolla ja mä nostan tästä kasvista ja se ihana niin kuin perunasato levähtää mun käsille ja mä jo näen sen niin kuin lautasella ja voi nokareen ja kaikki miten mä nautin, niin se on niin kuin, ei, se on 10 pisteen idea. No kasvihuoneen vitriini antaa lisämahdollisuuksia kasvattamiseen siellä parvekkeella, koska siinähän on tietenkin kerroksia näin päin, että ei tarvitse käyttää vaan sitä parvekkeen lattiatilaa, vaan on niin kuin monta hyllyä ja sitten se suojaa tietenkin. Varmasti saa niin kuin aikaisemmin ryhtyä toimeen. Tässä on mun viimevuotinen lipstikkasuola, jonka mä oon siis kuivannut ja hiertänyt merisuolan kanssa. Ja tämä pelkkä tuoksukin on jo niin ihana, että on kerta kaikkiaan loistava idea antaa lahjaksi ystävälle. Varsinkin jos joku on antanut lahjaksi lipstikan taimen, niin sit kuivattaa ja tehdä siitä suolaa ja antaa ystävälle lahjaksi. Parvekkeellahan täytyy olla riippukeino, koska se oli huvi ja hyöty, mikä tästä parvekkeesta täytyy saada irti. Niin tämä on sitten se, niinku se huvipuoli, että jos sä näet vaivan, että sä pistät kaiken kasvamaan ja pidät huolta, että ne kasvaa ja itse asiassa ei se ole edes vaivakaan, sehän on ilo. Vanha puutarhatuoli tuo tietenkin parvekkeelle jonkun toisen puutarhan tunnelmaa, mielellään jonkun vanhan puutarhan tunnelmaa. Eli kun rakentaa parveketta, niin helpostihan kaikki on vähän uutta, kun hankkii sinne, niin vanha tuoli kertoo 1001 tarinaa, jos osaa kuunnella. Sitten kun tämmöinen puutarha on tällä tavalla parvekkeelle järjestetty ja istutettu ja viritetty, ja, niin sieltähän ei maltaisi olla pois millään. Hyvä idea on mun mielestä, että on pieni muistikirja. Ja se voi olla koko ajan siellä parvekkeella mukana ja siihen voi sitten merkitä, milloin on jotakin laittanut kasvamaan ja milloin se on ehkä sitten kukkinut. Ja tämmöistä niin kuin logikirjaa, vähän päiväkirjaa, rusauttaa runon taikka. Tulee mieleen joku resepti, että siinä ei tarvitse olla välttämättä semmoista ajatusta, että se on niin, siinä on vaan päivämääriä ja näin, vaan tämmöistä hengenlentoa. On oleellisen tärkeää, että parvekkeella on kirjahylly, koska siellä täytyy niin kuin oleksia myös. Siellä täytyy olla hetkiä, jolloin sä vain olet ja nautit siitä, mitä sä oot sinne parvekkeelle tehnyt. Sehän on tarkoitus, että kun parvekkeen on laittanut itselleen kauniiksi paikaksi, niin siellä viihtyy, niin mikä se mukavampaa kuin lukee kirjaa just parvekkeella. Mutta jos se kirja ei ole siellä, niin sitä ei välttämättä tule muistaneeksi. Pikkuinen hylly mahtuu joka parvekkeelle ja siellä on just se kirja, mikä oli tarkoitus lukea. Tässä suunnittelutyössä oli kyllä parasta päästä villinä ajattelemaan, että mitä kaikkea parvekkeella oikeastaan voikaa tehdä. Päädyttiin nyt näihin lajikkeisiin, mitkä täällä tällä hetkellä on. Ja just se, että saa niin kuin tavallaan, mä toivon, että mä avaisin joidenkin ihmisten silmiä näkemään, miten monipuolinen parveke voi olla viljelykäytössä. Ja kokeilisi kaikenlaista, että se parveke olisi oikein semmoinen niin kuin intohimo, että tulee kotiin niin ekaksi sinne ja miten noi kasvaa ja mitä mä tälle teen. Ja paras kaveri, se parveke.